Tervetuloa Lostin Loimaa-kampanjan oman podcastin pariin. Tässä podcastissa me jutellaan elämästä Loimaalla, sen arjesta ja palveluista sekä siitä, miltä tämä meidän maaseutukaupunki näyttäytyy sellaiselle, joka on muuttanut tänne toiselta paikkakunnalta. Mun nimi on Mekku Mutala, olen valjasjalkainen loimaalainen paluumuuttaja ja työskentelen Lostin Loimaa-tiimissä. Ja vieraaksi meidän on ilo ja kunnia toivottaa Jani Grönlund, joka on vaeltanut tänne Loimaalle asumaan Savon, Helsingin ja The Summit Suomi-ohjelman kautta. Lämpimästi tervetuloa mukaan, Jani. Kiitos, kiitos. Kertoisitko sä sun matkasta tänne omiin sanoin? No, elon polku on johdattanut minut Mikkelistä Helsingin kautta tänne Loimaalle ja matkalla on tullut muita seikkailuita koettua ja moni niistä on telkkaristakin jo seurailu. Mutta tällä hetkellä asustellaan täällä Loimaalla maaseudulla ja kunnostellaan vanhaa maatilaa pihapiireineen ja ihmetellään elämää. Kuulostaa kivalta arjelta. No, kyllä. Elämäntapa-arjelta. Juu. Hei, sä oot kouluttautunut agronomiksi, eikö niin? Juu. Mutta sulla on tullut sitten puuveistäminen mukaan myöskin tässä korona-aikana ilmeisesti. Mites tämä puunveistäminen alkoi sua kiinnostaa? Mä halusin tehdä jotain näkyvää. Mä oon pienestä asti soittanut eri soittimia, että nyt vaan instrumentti on vaihtunut ja halunnut luoda jotain näkyvää ja semmoista, että mä pystyn näkemään, että mä oon itse tehnyt tuon. Et se silleen kiehtoo ja sitten tietysti puumateriaalina se on perinteinen suomalainen kestävä materiaali. Et nyt tässä on itsellä käynyt vähän semmoinen perinteinen, että harrastuksesta tullut työ ja työstä harrastus juttu, mutta se on ihan mukavaa mun mielestä. Joo, ja täällä Loimaalla on tilaa kuitenkin tälle elämäntyylille ihan hyvin toteuttaa ja tehdä. Juu. Joo, mikä on sun työn suola? Mikä siinä on semmoinen niin kuin pikantti ydin? Kyllä se semmoinen, se vapaus ja sitten ihmiset kun tilailee veistoksia, niin ne on joka kerta erilaisia. En ole ikinä tehnyt jotain, mitä tuun seuraavaksi tekemään. Sitten kun siinä leikittelee taitojen äärirajoilla ja koko ajan pitää oppia uutta ja olla silleen kiinnostunut monesta asiasta ja sitten pienillä päätöksillä yrittää saada tehtyä isoja semmoisia, tai niin kuin pitää miettiä koko ajan, että miten mahdollisimman helpolla saa mahdollisimman paljon hyvää ja järkevää aikaa, niin sitten se on semmoista mukavaa ajanvietettä pääkopalle. Joo, kiva. Et ehkä se silleen kokonaisuudessaan. Joo, kiva. Savolaiselta et saa suoria vastauksia. Ei me niitä nyt varmaan haettukaan. Niin, varsinaissuomalainen saattaa yhdellä lauseella kuitata kaiken, mutta en ehkä itse ole niitä varsinaissuomalaisia. Tuossa pitää kuitenkin miettiä ja suunnitella jonkun verran, mutta osaatko sä myös nauraa itsellesi? Kyllä osaan, että en ota itteeni liian vakavasti. Mutta jotkut asiat pitää ottaa vakavasti, mutta jotkut ei. Ja sitten pitää niinku muistaa myös olla armollinen omaa itteensä ja tekemistä kohtaan, että ihmisiä tässä vaan ollaan ja virheitä sattuu ja pöly laskeutuu aina aikanaan, mutta pitää myös uskaltaa nostaa niitä pölypilviä. Jani, millaisia ihmiset on olleet täällä Loimaalla ja millaisen vastaanoton sä oot saanut? No ainakin tähän asti on ollut hyvin lämmin vastaanotto ja mukavia, mutkattomia ihmisiä on tullut vastaan ja naapuritkin on ollut mukavia toistaiseksi ainakin. Toivottavasti myös jatkossa, kun tutustuu uusiin ihmisiin, niin sama meininki jatkuu, että kyllä on mennyt paljon paremmin ja mukavammin ja sujuvammin kuin on ajatellut. Tai ehkä alun perin edes ajatellut yhtään mitään, mutta nyt hyvin menee. Joten menköön. Niin, antaa mennä vaan. Mikä Loimaassa viehättää erityisesti? Onko jotain sellaista viehättävää piirrettä? No kyllä tälleen maaseutuihmiselle maaseutuvaltaisuus on semmoinen tärkeä juttu, että se sit pitää sisällään monenlaisia ihmisiä ja persoonoita ja luontoon lähellä ja totta kai tämä seutukunta oli tuttu itselle jo seurusteluajoilta, että sille oli helppo muuttaa tänne ja sitten syksyllä ostettiin talo, niin se hoidettiin osuuspankin kautta, että sitä kautta asiat sujuu
mukavasti. Ja nyt tietysti sitten kun vanhaa taloa on remontoitu, niin matka K-rautaan ja rautanetti on tullut vähän liiankin tutuksi viime aikoina. Sen se vaatii, jos haluaa taloa kunnostaa. Kyllä. Millaisella autolla liikut? Tällä hetkellä ajelen vielä biokaasu Cadillä, mutta voi olla tihentyneistä huoltotarpeista. Voisin päätellä, että ehkä kohta pitää alkaa vierailemaan paikallisissa autokaupoissa vähän katselemassa, että mitä olisi tarjolla. Loimaan laatuauto nyt tulee ensimmäisenä itselle mieleen. Joo, kyllä. Mites, onko sulle, tai on varmaan maatalouskoneet jonkun verran tuttuja? Joo, jonkun verran, mutta enemmän ehkä kavereiden kautta sitten, mutta ne sanoo, että Loimihuollosta löytyy hyvää palvelua ja asiantuntemusta siihen hommaan. Mahtava kuulla. Mites tässä Loimaan luonnossa, onko täällä sitten jotain erityispiirteitä, joista sä pidät? No mä tykkään ja arvostan varsinaissuomalaista jokiseutumaisemaa ja varsinkin jos siinä on jotain hoidettuja perinnelaitumia ympärillä, niin se on semmoinen, mikä itselle tuntuu hyvältä katsella sitä. Mutta silleen, että mä koen olevani aika semmoinen luonnosta kiinnostunut ja ympäristöystävällinen ihminen ja haluan ehkä, tämä on vähän semmoinen omavarainen myös, niin ehkä semmoinen luontoarvot ja sitten aurinkovoimala ja semmoinen omavarainen energiatuotanto voi olla sitten taas tulevaisuudessa semmoinen juttu meidän kodissa. Joo, ne trendaa kovasti nyt tässä koko ajan. Ja täällä on paikallisesti esimerkiksi toi Terrasol aurinkovoimalat, jos haluat jostain kysellä, niin sieltä voi vaikka aloittaa. Joo. Mites teidän arki? Järjestyykö se helposti? Saatteko te kaikki tarvittavat asiat Loimaalta? No arki rullaa mukavasti ja täällähän on isoja marketteja, mutta sitten taas on pieniä kyläkauppoja ja itse ainakin tykkään niistä pienistä kyläkaupoista, että siinä on meininkiä, kun käy jotain ostelemassa siinä, että ei se ole itsestäänselvyys, että semmoiset paikat on aina pystyssä. Se on ihan totta. Joo, ja täällä meillä ihan Loimaallakin on nämä 3K-markettia, Turuntie ja sitten on Korintti ja Hirvikoski, niin tässä on kuitenkin jopa mistä valita. Kyllä. Ei ole niin tarkkaa juuri missä asuu Loimaalla. Kyllä. Mitäs vapaa-ajan vietto? Onko sulla aikaa viettää vapaa-aikaa ja ootko löytänyt täältä siihen paikkoja? Suuri vapaa-ajan vietto on kotipiha ja siihen liittyvät askareet, mutta sitten jos lähdetään kavereittekaan jonnekin, niin vaikka keilahalli on hyvä vaihtoehto siihen, että semmoista, mitä nyt nuoret ihmiset voi keskenään touhuta tuolla porukassa. Ja sitten kuntosalilla myös tulee käytyä, ja kuulin, että Victory Gymi on avautunut Loimaalle, niin voisi käydä siellä vähän katsomassa, että minkälainen meininki siellä on. Joo, kuulostaa hyvältä. Ne on ihan torin laidalla. Onko täällä Loimaalla jotain semmoisia, tai tuleeko sinulla mieleen jotain semmoisia palveluita tämmöiselle nuorelle ihmiselle, mitä mä en vielä tiennyt tarvitsevaani uutena asukkaana? No ensimmäisenä tuli nuoresta ihmisestä nyt mieleen mun omat kummilapset, mennään niinkin nuoreen, ja he on saanut tosi kivat ja laadukkaat lahjat tuolta Koru- ja kelloliike J. Mäkelästä. Sitten jos sisustustavaroita tarvitaan sinne kotiin jossain kohtaa, niin meillä on sisustustalo Rippon tuossa keskustassa. Joo. Ja ehkä vaimolle sitten enemmän löytyisi vaatteita tuolta Pellomondosta esimerkiksi. Että sieltä sitten voi käydä kurkkailemassa tarpeiden mukaan. Ja itse huomasin nyt tässä, vaikka en nyt niin varttunut vielä ehkä ole, mutta että alkaa vähän ikä painaa silmiä, niin varasin ekaa kertaa Elisan optiikasta ajan. Ja siellä on optikon palveluja ja lasitkin saa siinä sitten samalla. Joo. Että monipuolista palvelua täällä kyllä on ja kivijalkaliikkeitä löytyy hyvin. Joo, ja ehkä semmoinen monipuolisuus on, mikä itseä viehättää täällä, että joka päivä ja viikko ehkä löytää uusia palveluita ja pääsee autolla kauppojen viereen ja vaikka kavereiden kanssa voi mennä kahville Vihanon kulmaan tai jotain, että se on, minulla ainakin tulee Loimassa semmoinen vireän kaupungin meininki. En tiedä, mitä paikalliset ajattelee, mutta itse yllätyn aina positiivisesti. Niin, se voi olla, että
paikkakuntalaiselle. Ehkä lapsesta asti pidetään vähän niin kuin itsestäänselvyytenä, niin kuin itsekin on pitänyt, että täällähän nyt näitä palveluita, että eikö kaikilla ole. Mutta itsekin kun muutin sitten takaisin muutamien vuosien jälkeen nuorena aikuisena, niin näki kyllä palvelut ihan uusin silmin. Kyllä. Niin se oli aika tärkeätäkin huomata. Ja toisaalta elämäntilanteet vaihtelee, tulee vakaviakin niin kuin hetkiä eteen, niin jos esimerkiksi lakipalveluita kaipaisi jonain päivänä, niin meillä on keskustassa hyviä lakitoimistoja ja lakitoimisto Lakikoski on ainakin sellainen, joka auttaa niin yksityisiä kuin yrityksiäkin monipuolisesti. Mitäs sinulla tulee mieleen, että mäkin olen yrittäjä, mitä palveluita täällä on semmoisia, mistä voisi olla hyötyä just meikäläiselle? Joo, ensimmäisenä toki tilitoimistopalvelut tulee mieleen ja tässä keskustassa toimii tämä YPL-palvelu tilitoimisto ja sitten jos tarvit tällaista täyden talon IT-palvelua, niin JMJ Ping on ainakin sellainen, joka sellaista tarjoaa. Sitten pankkiasiat toki täytyy hoitaa, niin Omasäästöpankissa voi vaikkapa niitä hoitaa. Ja siitä mä tykkään, että siellä on tosi laajat konttoriajat, että pääsen paikan päälle hoitamaan asioita. Kyllä, niin on. Ja lähitapiolla samoin, että kun vakuutusasioista tulee kyse jälleen, niin ihan yksityishenkilölle kuin yritysasioissakin, niin se on sellainen paikka, missä voi sitten ihan käydä. Ja toisaalta, jos sunkin yritystoiminta laajenisi silleen, että tarvitsisi tällaista toimistotilaa tai pistäytymispistettä, etäpistettä tai muuta, niin toimistohotelli on sellainen paikka, mistä on aika helppo löytää semmoinen oma toimitila. Kuuluu, että semmoinen on kanssa. Joo, se on ihan torin laidalla sitten sekin. Tämmöisiä muun muassa Loimaa tarjoaa. Joo, ja tämä Lostin Loimaa-kampanja on itselle ainakin ollut semmoinen silmiä avaava kurkistusikkuna tähän Loimaan palveluihin. Et tosi hyvää näköalapaikkaa, että moni juttu olisi jäänyt huomaamatta. Että silleen hienoa olla mukana tässä. Ja oli tosiaan vielä kysymys, että oletko eksynyt Jani Loimaalla? No tänä aamuna viimeksi kun tänne tuli, että luotin liikaa omiin taitoihin ja ajoin jonnekin ihan väärään paikkaan. Kaupungin sisällä kuitenkin pysyttiin. Joo, mutta sitä sattuu ihan meille paikallisillekin. Joo. No sä oot Jani laajemmalle yleisölle tutuin varmaankin The Summit Suomi-ohjelmasta. Mä haluaisin kysyä, että mikä viehätti sua The Summit-ohjelmassa? Miksi lähdit siihen mukaan? No siinä viehätti se, että mä en tiennyt yhtään mihin on lähdössä mukaan. Että silloin kun se hakuhomma oli, niin ajattelin puoli vitsillä, että no pistetään nyt hakemus menemään. Että siinä oli kuva vuoresta ja ihmisistä, joilla oli rinkka selässä. Et siinä vaiheessa kun lentokentällä lentolipussa luki, että mennään Pohjois-Norjaan, niin siinä vaiheessa vasta tajus minne päin ollaan menossa, että halusin lähteä seikkailuun ja mukava seikkailu se oli sitten. Lähtisitkö sä uudestaan TV-ohjelmaan, jos kysyttäisiin, ja mihin ja millaiseen ohjelmaan lähtisit? Ehkä en ainakaan lähtisi mikään seikkailu, tai siis seikkailu kuin kilpailuohjelmaa, että se on työn ja tuskan takana, että saa uudestaan luotua semmoisen aseman jossain ryhmähierarkiassa, ettei porukka heti lähtisi äänestämään pois. Et se on semmoinen oma maailmansa tuo juttu, mutta kyllä mä oon avoin myös muille telkkarijutuille tarvittaessa, mutta en näe sitä mitenkään välttämättömäksi. Et sille ehkä niinku työn miten sen sanoo, mutta silleen niinku työn kannalta sen voi asia ajatella, että se on. Mä pystyn tekemään myös niitä juttuja tarvittaessa, jos haluan ja joku muu haluaa. Mutta ei ole mikään välttämättömyys. Joo. Et hyvin pärjää myös ilmankin. Just näin. Joo. Kyllähän sieltä kehittämisen kohteita voi paitsi itselleen löytää, niin sitten myöskin, että joku muu saattaa inspiroitua kehittymään jollain tavalla. Niin, jos näyttää sopivaa esimerkkiä silleen. Niin. Just näin. Niin, juu. Kyllä, että onhan se sille aika vastuullista pyöriä tuolla ihmisten telkkareissa ja silleen, että kyllä siinä mieluummin jotain järkevää saa suusta aina päästellä sitten.
ettei ainakaan sille veisi maailmaa huonompaan suuntaan omalla esimerkillä. Aivan. No, mites TV-julkisuus? Mitä se on sulle antanut? No se on ehkä antanut enimmäkseen hauskoja kohtaamisia ihmisten kanssa, että ei silleen mitään pahaa ainakaan toistaiseksi ole tapahtunut, että hauskoja juttuja kuuluu, kun ihmiset tulee kaupassa jutuille ja se silleen selittelee omia mielipiteitä ja näkemyksiä. Just näin. No säkin oot tällainen kuitenkin ihan sellainen ihminen, joka haluaa puhua syvällisiä eikä pelkää sitä, niin ehkä me molemmat voidaan tässä rohkaista ihmisiä käsittelemään asioita, niin kuin puhumaan niistä avoimesti, ihan isoistakin asioista, mutta myös sen huumorin kautta ja te oteta itseä liian vakavasti kuitenkaan eikä elämää. Kyllä. Juu, että ihmisiähän tässä vaan ollaan ja kaikki tekee virheitä ja silleen elämä jatkuu ja elämä kantaa. Kyllä sanontoja riittää. Se on totta. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin me varmaan nyt sitten lopetellaan. Kiitos Jani paljon tästä podcastista. Oli tosi suuri ilo saada sen vieraaksi. Kiitos teille.